Tässä on ensimmäistä kertaa nyt vaihtovirtalaturilla ja katsotaanpa nyt, löydänkö mä täältä oikean. Tää on 22 kilowattinen, niin kuin nää tahtoo olla maksimissaan. Ja sitten mä yritän löytää tästä oikean paikan, 11722 tuosta, se on vapaana. Kuvaaja luki mulle ohjeita, niin eka tuohon pannaan tuohon tolppaan tämä laturi ja niin näkee, niin tämä on ihan präniikkä. Pannaan puhelin tuohon. Ja tää otetaan irti tämä johto. Ja saa 2 tuntia ladata ilman lisämaksua, niin tuiskaa täältä mukaan 44 kilowattia sitten. Noin. Valitsin laturin ja sitten menen tänne autoon. Näin päin käskettiin ohjeissa. Vieläkö saadaan tulppa irti? Noniin, siellä se on ja sitten... Katsokaanpa. Millä tämä nyt lähti taas päälle. Elikkä tuolta. Mulla on sellainen RFID-tunnistekin, mutta aloita pyyhkäisemällä tästä. Ja sitten tolpassa on hinnat on tiedossa ja sitten katsotaan tuleeko vihreä valo. Ja sitten katsotaan pari tuntia, käyn syömässä kaupassa. Ollaan tässä mökkireisulla, niin siinä mielessä aivan sopiva ajankohta ladata. Vielä ei lähtenyt. Ja lasken 10. 1, 2, 3. Oho! Nyt lähti. Tässä sitä on lounasteltu ja kahviakin ja tunti on mennyt latausta. 11 kilowatti ja se jakso tunnissa sitten. Ja tosiaan 3 kuukautta on mennyt ja ensimmäinen vaihtovirtalaturilla käynti. Näitä olla enimmäkseen nuo lataukset sillä lailla, että kotona tulee ladattua ja sitten reissussa pikalatauksella. Eli vaihtovirtalaturi käyttö näyttäisi ainakin itsellä olevan vähän semmoista harvinaisempaa sorttia. Tässä lomalla asioidessa, lounastellessa aivan taitaa olla hyvä vaihtoehto. No niin, siinä menikin 3 tuntia ja on ladattu ja 35 kilowattituntia tuli 9 € ladattua ja nyt lopetan latauksen ja katsotaan. Nää on aina vähän hitaita nää saa irti. Lataus sujui hyvin ja lasketaan 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9,5. Joo. No, ei se meidän nyt irrota tuota. Tosiaan 2 tuntia on sillä kiinteällä hinnalla. Minuuttihinta tulee 2 tunnin päälle sitten, oliko se 2 senttiä minuutti, että meillä meni vähän ostoksilla enemmän aikaa. No. Joskus on auttanut, kun sulkee se uudestaan tuon luukun kanssa. No niin, ei muuta kuin sitten kovaa ajoa.